Terve! Ja mun ensimmäinen Snapshot-video. Eli mä vaan näytän nää repiset ja tämmöset. Ensimmäisenä tämä. Että tän mä jonkun heittojutun, mä en muista sen nimeä. Saa kun ottaa slimepallon ja 4 lankaa ja laittaa ne tommottiin, niin saa ton. Sitten on taas viljablokki, niin 9 viljaa laitetaan. Sitten se on tehty. Tadaa! Ja koalblokki on tullut nyt Minecraftiin ja siinä on sitten 9 koalia, saa koalblokin. Ja koalblokilla voi todella kauan polttaa esineitä. Ja tässä esimerkki Block of Koalista. Katsopa. Näin. Se paistaa. Eikä kauan, siis kestää todella kauan. Sen voi sanoa. Ja niin, että tämänkertainen tämä Snapshot-video on tässä, että se oli sitten siinä, että moro!